Ajatellaan nyt sentään Salaman iskemä. Juuri niin. Tämä voi olla meidän loppumme. Tärkein tehtävä tässä on luoda itselleen selkeä kuva tilanteesta. Nyt kootaan tähän näin kaikki se, mitä meillä on jäljellä niistä tavaroista, jotka olivat mukana. Aika lailla isompi kuin minun. Tunnetko jonkun tarpeeksi isopäisen? Minä karkaan seikkailemaan. Se on retki vailla päämäärää, täynnä vastoinkäymisiä ja vaaroja. Astu reunalle. Kuinkas tässä näin kävi? Oho, tuoli räsähti rikki. Mahdatkohan olla huolissasi jostain, joka alkaa H-kirjaimella? Annanko kiväärillä lähtölaukauksen? Minä tein vähän tyhmästi, jos rehellisiä ollaan. No jaa, arvoisa piisamirotta. Muista aurinkokunnista me emme niin välitä. Yksinäisillä vuorilla on kuulema tähtitorni. Juu, istun mietiskelemässä, minkälainen ilotulitus sopii parhaiten kevätjuhliin. Lapset ovat tänään vähän omituisia. Nipsu taas kulkee tuolla ihan kuin horroksista. Oi mamma, sinä olet loistava lääkäri. Olen mukavan pyöreä. Ei lainkaan inhottavia kulmia tai pahkuroita. Näytän todella kaikin puolin somalta. Onko meidän pakko? Minä en pidä riitelemisestä. Kumma, jos pitää riidellä. Oho! Varsinaista seikkailua. Se siitä luvusta. Tarina jatkuu. Kautta häntäni nyt kyllä lähden kotiin. Mitä? Mitä te tahdotte? No, hyvä on. Tulkaa istumaan ja kuunnelkaa. Nyt tiedän. Tehän olette tietysti siskoksia. Älkää sekoittako, tämä on muutenkin liian vaikeaa. Kirjoittakaa itse näytelmänne. Kaikki menee kuitenkin päin mäntyä. Miksi täällä on näin hämärää? Eikö majakan valo pala? Merihän on täynnä kalaa. Meidän täytyy vain laskea verkot veteen. Oi joi, mikä tuulenpuuska. Miksi sinä olet Hemuli? Miksi et ole muumipeikko niin kuin minä? Hän on muumityttö. Ihan kuin minä, mutta paljon kauniimpi. Hei poikaseni. Ei suju alkuunkaan. Tarvitsen apua radan testaamiseen, mutta kaikilla on liian kiire järjestellä syysjuhlia, gramofonin torvea. Minulla on sellainen. Jos voit testata rataa puolestani, minä menen hakemaan sen kotoa. Champagnea ruusujen keskellä, kasinoja, uhkapelejä, musiikkia, drinkkejä ja aatelisia. Sanoit, että haluat vain majan ja lasillisen halpaa viiniä ollaksesi onnellinen. Pää pystyyn, kuomaseni. On muitakin tapoja pitää hauskaa. Vakoja on mennyt antamaan raporttia ja illalla ne hyökkäävät. Älkääkä sitten melutko ennen kuin aurinko on laskenut. Hyvää yötä. Minusta tulee notkea kuin nuorena, kun vain harjoittelen säännöllisesti päivittäin. Tietysti. Olen kyllästynyt elämään tylsää ja turvallista elämää. Tästä eteenpäin aion olla oman onneni seppä. Ehkä ei pidäkään asua liian lähekkäin. Sellaiseen tehtävään tarvitaan joku urhea, neuvokas ja fiksu. Mukavaa, kun on kunnon ullakko, jossa voi säilyttää sellaisia näennäisesti tarpeettomia tavaroita, jotka pelastavat tilanteen. Tosin meidän pitäisi olla hieman järjestelmällisempiä. Katso tuolla noin! Se ohitti juuri Hosulin kiven. Niitä on 100 päin. Pakkautuneena niin lähekkäin, että ne voisivat olla...
päästit sitten vavasta irti. Ja niin tarunhohtoinen mamelukki pääsi karkuun. Vai muka suloinen, tuhmin, hupsuin ja virheellisimmin kasvatettu lapsi, minkä olen milloinkaan nähnyt. Oli sitten pää tai ei. Aivan. Suokaa anteeksi. En tiedä mitään niin hienoa kuin matkustaminen yöllä. Tänään nostamme purjeen ja palaamme Muumilaaksoon.